Ohjauskäynneissä on kysymys siitä, että lapsi, nuori voisi käydä koulua siellä mahdollisimman lähellä omaa kotiaan ja sen takia sitten tuetaan ohjauskäynneillä tätä koulunkäyntiä. Ruskiksen palvelut pohjautuu aika pitkälle neurologisiin pulmiin, liikuntavammaan, puhevammaan, hahmotushäiriöihin ja monenlaisiin oppimisen vaikeuksiin. Sen lisäksi Ruskiksen erityisosaamisena on tämän kognitiivisen pedagogiikan pohjalta tämmöinen kokonaisvaltainen ohjaus, jossa huomioidaan sitten myöskin kuntoutuksen näkökulmaa. Ruskiksen ohjauspalveluista hyötyy varmaan ei pelkästään oppilaat, vaan myöskin sitten muu kouluväki, opettaja, avustaja ja mahdollisesti sitten muutkin, jotka työskentelee tämän oppilaan kanssa. No opettaja ei varmaan ihan tiedäkään ihan kaikkea, että mitä se tuo tullessaan tämmöinen tilanne, niin sen takia ihan semmoista niin perustukea ja niin konkreettista tukea kuin mahdollista. Että ihan kaikki tämä tämmöinen, että kommunikaatio on erilaista, niin siinä on meillä kaikilla ollut opettelemista jo ja sillä lailla, että on saanut ihan opetella alusta asti sitä ja toki se varmasti sitten on vaikuttanut kaikkeen mun tapaan opettaa sitten. Ja meidän ohjauksessa on aina perhe mukana, että pyydetään perheeltä lupa ensinnäkin tietysti ohjaukseen ja sitten perhe lähes joka kerta jossain ohjauksen vaiheessa on mukana siellä koulussa. Koulupaikkaa on lähdetty hakemaan ihan asuinkunnan perusteella ja sieltä se lähti luontevasti liikkeelle normaali koulun käyminen. Ruskis tekee ohjauskäyntejä hyvin monenlaisessa oppimiseen ja oppimista tukevan kuntoutuksen asioissa. Eli ihan oppiaineiden ohjausta, miten voi opettaja eriyttää, soveltaa erilaista oppiaineista, materiaalia valmistaa. Ihan työskentelyasentoihin kiinnitetään paljon huomiota ja siirtymätilanteisiin. Oikeastaan ihan kaikkeen siihen, mistä lapsi hyötyy siellä arkipäivän aikana. Tärkeintä on se, että pääsen siihen hyvään yhteistyöhön ja niin kuin opettajalla tulee sellainen olo, että hän osaa sen hommansa ihan hyvin niin kuin hän osaa. Hyvissä ajoin silloin ennen esiopetuksen alkua oltiin yhteydessä perheen taholta ja perhe oli tuttu meidän kouluun isojen veljesten osalta ja näin ollen sitten oli luonnollinen yhteys tänne kouluun ja tiedettiin, että kohta tuleva eskarilainen, jolla on erityistarpeita. Tehtiin aika pitkää valmistelua, mutta lähdettiin siltä pohjalta, että sen mukaan mitä perhe toivoo ja mikä on perheen päätös siinä asiassa, niin me lähdemme avoimin mielin. Esiopetuksessa työssä olleet henkilöt kävi luennolla Ruskiksen henkilökunnan pitämänä, että mikä on CP-vamma ja mitä se tarkoittaa Ilkalla ja millaisia tarpeita se tuo tullessaan ja mitkä on niitä oppimisen edellytyksiä ja tuen tarpeita. Vammaisen lapsen opiskelussa moniammatillinen yhteistyö korostuu selkeästi, koska tarvitaan eri alojen näkökulmaa oppimiseen ja oppimista tukevaan kuntoutukseen. Usein moniammatillinen yhteistyö ohjauksessa tarkoittaa sitä, että verkostokokouksissa on mukana terapeutit ja perhe ja tietysti oppilaan oma opettaja ja avustaja. Ja niissä kokouksissa kerätään oppilaasta havaintoja ja tietoja ja suunnitellaan yhdessä koulupäivän aikana tapahtuvia asioita. Ajattelen, että on hyvin tärkeää yleisopetuksen koululle, että saadaan ammattitaitoista apua ihan niihin arjen tilanteisiin ja siihen ohjaukseen, että mihin suuntaan mennään, koska meillä ei sitä ammattitaitoa itsellämme ole ja sen takia on välillä hyvin epävarma olo siitä, että teemmekö oikeita asioita ja oikeilla tavoilla. Tuleva opetussuunnitelma kuvaa, että se ainutlaatuisuus, lapsen ainutlaatuisuus on keskeinen asia. Ja se, että saamme tämän kokemuksen nyt sitten Ilkan kautta, niin se myöskin tuo lisää vahvuutta siihen, että monenlaisista oppimisen ja ohjaamisen tuen tarpeista selvitään.